Надо гем. Срочно. Akselin ja perän kokonaan alas ja seuraavaksi mulla olisi sitten tässä ajatus ottaa perä irti ja sitten kaikki noi helat, mitkä lähtee tuosta irti, sinne mulla on polyyretaanipuslat ostettu ja ne sitten vaihdetaan siihen. Sitten kun kaikki on irti, niin taka-akseli menee puhallettavaksi ja pulveri maalattavaksi ja katsotaan tehdäänkö toi perä kanssa samalla, että puoletaanko sekin ja maalataanko sekin sitten samalla. Mutta se on siltä osin irrotettu ja siellä on sitten käytännössä jarruhilppeet vielä kiinni ja itse olka-akselit ja ylätukivarret roikkuu tuossa iskarin varassa. Ja kellaiset takapääosat vois mennä niinku alkuun sinne maalattavaksi. Mä en ota etupäätä vielä. Takapää eka, laittaa se nippuun, sit siirtyy tän etupäähän, ettei oo sillä lailla, että on niinku kaikki osat samaan aikaan irti ja on silleen niinku sekasi. Mut tällä päivällä se oli siinä ja jatketaan tämän pärissä taas toinen päivä. Ollut nyt lauantaiset lähtien pienessä flunssaa, se alkaa niinku pienellä kurkkukivulla ja sit tossa tuli vähän nuhaa tossa viikon loppuun kans mukaan. Ja eilen oli itsenäisyyspäivä ja tänään olisi ollut työpäivä, mut mä jäin nyt etäälle. Eli mä tulin tänne tallipuolelle, täällä on sitä omaa rauhaa. Saa niinku rauhassa tehty sitten työhommia ja käyn tossa 12 aikaa sitten tossa koronatestissä ja ei muuten kyllä mitään ihmeellistä ollut, että kurkku kipuu ja nuhaa tossa aika lailla. Ei helpottunut ainakaan tällä aamulla, niin jäi sitten kotiin tekee täältä käsin hommia. A few moments later. No niin, se olisi sitten siltä päivältä hommat tehty ja siihen tosiaan jäi perä, se on irti siitä. Katsotaan mitä tän suhteen fiksataan. Vielä ei oo toistaiseksi ollut perän kanssa mitään ongelmaa. Ainoastaan noi puslat, kun antaa sen verran periksi, että vähän on paukkunut siellä, kun on ollut reippaampaa kiihdytystä. Täällä on sitten taka-akseli. Siihen tulee kaikki puslat vaihtumaan, mitkä on mahdolliset. Ja kaikki puslat, mitkä tässä on alkuperäisenä, ne kaikki tulee vaihtumaan sitten polyyretaanipusliksi. Täältä mä otan tosiaan sitten vielä tukivarret irti, jarrukilven. Ja nämä kaikki osat menee sitten maalattavaksi elekolle. Jää kyllä sitten innolla ottaa, kun on osat maalattu ja valmiina ja pääsee sitten laittamaan autoa kiinni, niin tulee varmaan törkeä hyvän näköistä jälkeä.
No niin, nyt rupeaa olemaan aika hyvin purettua osaa olemaan ja vetoakseli perä, tukivarsi, takakelkka, holka-akselit, jarruhilppeet, tukivarsi, pakoputke kannattimiin ja vakaajan tankoon jarrulevyyn, niin siinä on aika hyvin tuolta takapäästä kaikki hilppeet, mitkä on irrotettavissa. Katsotaan minkä näköistä näistä sitten tulee, kun ne sitten joskus saapuu sieltä maalaamon puolelta. Menee tosiaan Elekolle, missä on Chaserin vanteet maalattu ja sitten nuo jarrut ja sitten Crownin vanteet maalattiin viimetteeksi. Täällä takana nyt on aika tyhjää, ei ole mitään ihmeellistä enää kiinni. Takaiskarit siellä on, roikkuu paikallaan ja tyhjältä näyttää. Ja sitä osaa, kun tuossa on aika paljon, niin kuin nyt ei ole irrallaan, niin etupäärä mä vielä irrota. Eli takapää eka valmiiksi ja nippuu ja sit siirryn tuohon etupäähän. Ja katsotaan siinä samalla kanssa sitten, jos saisi tuon pakosarja tulemaan. Siitä oli nyt puhetta, että se olisi niin kuin mahdollisesti joulun jälkeen sitten. Ja katsotaan, mitä tätä virityspuolta sitten tässä talven aikana. Mutta nämä menee nyt työn alle, niin voidaan sitten keskittyä vaikka sinne konehuoneen puolelle. Mut ei tähän hätää sen enempää. No niin, nyt on pari päivää levätty ja koronatesti oli negatiivinen ja tänään on vähän parempi ollakin. Tulin nyt töihin ja pääsee jatkamaan sitten hommia, mihin on jäänytkään. Ja meille tuli pari päivää sitten taas kuormallinen auto ja voitais kurkkaa tosta läpi, että minkälaisia kiesejä sieltä tulikaan. Autot ei ole vielä ehtinyt pesukautta ollenkaan käymään ja ne on vielä aika likaisia ja pesemättömiä. Mut tsekataan joka tapauksessa nyt nopea vaan, että minkälaista tuli. Toyota Aqua hybridi sporttipaketilla, GRS 204 Crowni 3,5 bensakoneella, Honda Elysion 2,4, Toyota Crown hybridi 3,5 V6, Subaru Levorgi, tää on siellä 2-litrasella turbokoneella, sit siinä on Mark X kakkoskoppane, tää on 2,5 V6, ja siinä on myös sitten tommonen 3,5 V6 oleva GRS 204 Crowni. Siinä oli nyt nämä muutamat uudet tulokkaat ja otetaan saamukahvit ja kokeillaan nyt. Mä oon ollut tosiaan nyt flunssassa, mä en oo 5 päivää tehnyt ollenkaan niitä leuavetoja. Tää kyseinen viikko on semmonen, että pitäisi saada 17 vetoa vedetty per setti aina kun ottaa kahvia, niin kokeillaan lähteeksi. Katsotaan, miten paljon tässä tullut takapakkia viime viikkoa nähdä. Tuli tässä aamulla tuosta meidän mustasta Crownista toi verotuspäätös eli autovero ja se oli osittain aika yllättävä, koska meillä oli just hiljattain tullut 2009 vuoden mallin hybridi Crownista tuosta samasta korimallista, joka oli 110 tonnia ajettu, niin siitä tuli joku 4700, mikä oli aika kova. Ja tää meidän Crowni on sitten 2008 vuoden malli ja se oli 50 tonnia ajettu, eli siellä oli yli puolet vähemmän ajettu ja oletukset oli, että se veromääräkin tulee sitten omaa niinku arvioon ole paljon kovempi. Oli positiivisesti tosiaan yllättynyt, kun toi veromäärä oli 2964,34 senttiä, että mulla oli oma arvio lähemmäs sinne 4 tonnia laitettu, mutta hyvä näin tällä kertaa ja saa käytännössä kustannettu sitten pakosarja sillä. Eli se on niinku plus minus nolla. Se on vähän niinku ilmatteeksi, tai se voi ajatella ainakin niin. Se on maksettu ja sitten pitää tässä lähipäivillä käydä hakemassa sitten peltikilvet tuohon autoon ja laittaa ne kiinni.